Täällähän sitä luolassa ollut. Siinä on viime kautena mitä on. Tikeille kertynyt. Tuossa jo tulevallekin kaveli. Tässä on kanssa asia. Siinä on muutama digitielläkin, että vähän niin väritavattu tuossa, mutta sehän vaan parantaa, kun vähän tullaan tämmöisiä värijuttuja. Ne ei sulaa kuitenkaan toisen, joku digit saattaa sulla, mutta no ei sulaa, Mikadon digit. Katsotte, jos tuosta sitä arvottaa jossain vaiheessa tosiaan. Vähän jikeä jollekin. Ja tässähän sitä nyt on pilikkipulukka on. Ahkio on siinä. Tähän minä laitan ehkä jotkut vapaat elineet että mulla nyt on sankossa, mennään ne tuosakki. Tuosakki, että mulla on nyt siellä kehivapaa. Sitten tasurivapoja on kaksi. Isolle ja pienemmälle tasurille. Jikipilikille on kaksi vapaa, aina on yhdessä. Jokkaisessa ongessani valaamina viehin. Ja tosiaan kirpunvapoja on suuri osa tasuria ja sitten kehi onkin tosiaan. Ja sitten on vielä tuommoinen yksi pikkuinen morrivapaa, että kaikkea on. Ja tähän mulle tullut sitten tosiaan tähän laakkuun, niin akku sisälle. Se pysyy siellä hyvin lämpimässä. Sitten kaiku tullut tähän. Tähän alle minä laitan vielä, jotta se kaiku on tuossa sitten niin kuin näin ja siinä mukavasti läppä ja sohjokaa. Sitten on tasuurit tietenkin. Näitä samoja tasuureita, mitä tässäkin on, niin tullut meille sitten myyntiin. Se on tekemässä parhaillaan meille näitä. Tuossa on muuten sillanpia tasuureita. Mä en saan kirpun vavalta. Näistä kulmaa saattavat käytetystäkin maksaa, niin jopa 100 €. Mulla on yksi semmonen kirkuntasuaatu. Sitten on näitä kalapelejä. Näitä tullut nimenomaan meille myynti. Minä olen meille värit valinnut. Ja niitä uitellaan sitten. Tasuvat. Katsotaan ne sitten läpi, kun ne tullaan meille saapua. Ne on ja sitten tietenkin jikipilikit. Siellä on valaamina kaikki mahdolliset. Tuossakin on vähän tämmöistä vähän erikoisampuja. Kaiken näköistä värikooppia, iskupisteitä, valaamina ja näin poispäin. Niille lähettää, että jikipilikki, sitten tullaan tasuurit ja joitakin morreja. Että vähän kaikille koetetaan, että jos ei johonkin ota, niin aina ottaa johonkin. Ja jokkainen tukkoo vähän toisiaan. Että ja näin liikkeelle. Semmonen setti. Ja siellä on tosiaan sitten tänään tosiaan saapu nämä akkuporakonekairat. Ja siinähän mulla on valaaminen nyt. Adapteri on siihen viritetty. Ja tämä tosiaan niin sille lähettää sitten liikenteessä. Ja akkuporakone mulle tullut varmaan tuo Makitan koneetta. Että tässä aletaan niinku siltä osin niin ollaan valaaminen, että ei joku jääkantta vaelle. Ja tietenkin onhan mulla täällä reservissä oot vapoja sitten, että siellä on ikikeloja ja näin nikkästi. Siellä on avovesikave. Setit ja tuossakin on pari settiä. Mutta semmoisella mennään. Siellä on moottori. Vielä minä saatan käydä tuossa, kun on tuossa järvi aaki, niin vielä koettamassa avovesihommia. Ja isomman penne on ottanut, mutta sootun venneellä saatan käydä. Että en jaksa ruveta ennen tuota Merkurta ruuvaamaan paikalle ja näin nikkästi. Mutta tämmöisellä setillä pilikkikaatteja katsellaan lisää. Kerittää, mutta ei muuta kuin näihin kuin ja tulee.